Oiko ihanammin päivän nenää alkaa? Jengi sanoi, että ei ole mitään hyötyä, mitä opetetaan koulussa. Kun puhuttiin aroista ja tundrasta, niin tuli hyötyä. Safiiri. Eikö ollut topaa? Oo, jatkoille. Ihan sama mitä. Kuule, niin tuu takas istuun. Jää kusee siihen renkaan päälle. Ja Espanjalla, tää on eri hallinta. Tänään ottelu ennakossa. Vilhelmi Isotalo. Millä mietteen lähdet illan otteluun? Millä mietteellä lähdet illan otteluun? We are super friends with you, so... we have to get scammed. Samalla puolella löytyy sitten Miika Hoosio ja pohjilta sitten tietysti löytyy Eetu Kauria ottamaan eteläpää, mutta hyvin Kauria katkoo 3-2 vastaan hyökkäys. Kauria päättää ratkaista itseään, painaa pallon maaliin, mutta hyvin pääsee se katko vielä Martti pohjamainetoja laukoo! Ja ajassa 16.53 Joonas Madetoja kauden 15 osumalla siirtää ottelun 1-1. Vielä kerran volleita loistelu. Nyt tulee! Ja sieltä tärähtää 9 sekuntia ennen varsinaisen peliajan päätöstä. Kemppaisen kulmapotku takaviistoon. Ja sieltä koko pelin kateissa ollut Henri Lousteen laukaus, nyt se löytää etuylä. Kyllä nyt tämä tappio, jos tästä tappio tulee, niin se syö GFT:tä pahemman kerran. Vantaja pelaa pohjille ja näin. Vierasjoukkojen riemu hakee 3 pistettä. Täältä Opinmäen Pyhätöstä. Mitä Tomi sanoo siihen, kun vetää? Mennään suoraan, niin me voidaan jäädä tähän. Tomi, anta mulle pallo. Ei mennä pois. Tää ilmeisesti vaan mun käteen. Sä voi JP ei päässyt tänään paikalle. JP! Te sanotte Ansa! Hunaja! Ansa! Hunaja! Ansa! Minä sanon Hunaja! Te sanotte Ansa! Hunaja! Ansa! Hunaja! Ansa! Ai! Hey, Bob!
6-3. Mobiilipäivällä tätä. What do you think about Salmiakki? Weird. I'm okay, but never again. I'm okay.